Mitä, rakastat mua? Oot sä taas se on? En ole. Sit sulla on lääkkeet unohtunut tai jotakin. Eikä ole. Mun lääkitystä vaihdettiin raskauden takia, mutta kaikki on ihan hyvin. No ehkä sitten niin. Mut pointti tässä on se, että sä rakastat Sergeitä. En yhtä paljon kuin sua. Tajusin viime yönä, että en mä voi kasvattaa sun lasta Sergein kanssa. Mä haluun sunkaan perheen. Jos ei kyse lääkkeestä, niin sit raskaushormonit saa sut jotenkin elättelen kuvitelmia. Ei oo kyse mistään hormoneista. Et sä tunne mitään mua kohtaan. Mä rakastan Monikaa. Meidän välillä oli vaan himo. Nyt sä unohdat tän pelleilyn. Keskityt oleen Sergeillä ihan helvetin hyvä vaimo. Onko selvä? Ei todellakaan ole. Lounastauko vai? Joo. Sullakin näin mä vähän taukoa veljes kanssa kinastelusta. Oli vähän tärkeämpiä asioita. Voi kun Sulonen. Vauva varmasti tykkää. Joo, vauva tykkää. Ei mä tätä itselleni osta. Taitaa olla aika hieno juttu tulee jo toista kertaa isäksi. On se yhtä hienoa kuin ekallakin kerralla. Mut nyt mä en aio mokata. Katokkin. Marianna ei ansaitse enää mitään ikävää elämäänsä. No se on ihan totta. En olisi kyllä uskonut, että saan vielä toisen mahdollisuuden perustaa perheen. Niin, ikinä ei tiedä mitä tapahtuu. Olin mäkin jo vähällä luovuttaa sun veljessuhteen, mutta onneksi en tehnyt sitä. No se Pässi sai olla aika hemmetin tyytyväinen, että sai sun kaltaisen naisen. Tai siis varmaan onkin, en mä nyt sitä tarkoittanut. Joo, kyllä mä tajusin. Mutta mä sain yhden idean. Ja sä voisit auttaa mua sen toteuttamisessa. Paita löytyi rannasta, avovedestä. Hyvin lähellä sitä paikkaa, missä Ilja katosi. Mutta eihän se vielä tarkoita sitä, että Ilja olisi hukkunut. Eihän. No ikävä kyllä, me pidetään sitä hyvin todennäköisenä. Teistä ollut sitä mieltä, että joku on kaapannut pojan. Kuka nyt lasta mereen heittäisi? No nyt näyttää siltä, että Ilja olisi päässyt rattaistaan omin avuin ja päätynyt veden varaan itse. Mutta mitään tutkintalinjoja ei ole vielä. Tämä on minun vika. Mun ei olisi pitänyt antaa kunnarin hoitaa yksinään lasta. Mulla on ihan sama, mitä te luulette. Ilja ei ole kuollut. Mitä siellä Lontoossa on muka niin paljon paremmin kuin täällä? Toivottavasti kaikki. Et sä sieltä kyllä yhtä hyvää ystävää tuu löytää. En löydä. En edes yritä. Netti ja puhelimet toimii sielläkin. Kuinka paljon Lari vaikutti sun päätökseen lähteä? Ei oikeastaan yhtään. Mä mietin mun omaa parasta. Totta kai Lari on mulle aina tosi tärkeä. Se on päässyt yli musta. Mun on ihan turha miettiä sitä enää. Se on mennyt elämässä eteenpäin. Nyt on mun vuoro. Mä luulen, että teidän piti sopia eikä erota. No niin mäkin. Mut Kalle tuli siihen tulokseen, että parempi vaan eroa kuin säätää jatkuvasti. Et sä vaikuta olevan kauhean rikki. Enkä mä ookaan. Hei, ota mä vien nää. Saisiko pilli? Joo, totta kai. Tuolla. Niin, mitä sä olit sanomassa? Musta tuntuu siltä, että mä halusin sopia Kallenkaan vaan sen takia, kun mä onnistun Eliaksen kanssa. No, mut miksi te ette palasi Eliaksenkaan yhtään? Se on läsnä Lontooseen. Enkä mä halua sotkea sen suunnitelmiin. Kannattaisiko sun kuitenkin kertoa, mitä sä ajattelet? Eikö se olisi vaan tosi itsekästä? Itse kyllä se on välillä ihan hyvä juttu. Se tekee ihan hyvää. Mun on hyvä olla välillä vaan ihan yksin. Ja miettiä, mitä mä elämältäni haluan. Ihan niin kuin Eliaskin tekee.
Ei tää nyt tarkoita mitään. Joku on voinut heittää, että mereen ihan vähän hämäyksenä. No me ei löydetty mitään, mikä viittaisi sellaiseen. Sanni on oikeassa. Mikään ei ole varma, niin kuin poika löytyy. Kyllä se löytyy. Ja se on elossa. Se mua tässä ihmetyttää, että miksi poika ei ollut siellä, missä paitakin? Niinpä. Vai väität sä, että Ilja on muka itse heittänyt sen paidan pois? On mahdollista, että merivirrat on kuljettanut Iljan toisaalle ja paidan toisaalle. Miten se nyt vasta löytyi? Poika on ollut kateessa monta päivää. No, me löydettiin se jo aiemmin, mutta mä en vaan kertonut siitä teille heti. Mitä helvettiä? Mä en halunnut järkyttää teitä ennen kuin tiesin, mitä on tapahtunut. Ja miten sä sit nyt voit olla varma, että Ilja on hukkunut? En mä voikaan olla täysin varma, mutta kaikki merkit viittaa siihen. Mä oon pahoillani. Mihin sä oot menossa? Rannalle. Poliisi on tutkinut löytöpaikan läpikotaisin. Merenpohja on naarattu ja sukeltajat on ollut paikalla. No mitä sitten? Marianne piti Heidi, Eliasta ja Lari vaikka kuinka kauan vankina kämpässä. Eikä poliisi tajunnut mitään. Me ollaan tehty kaikkemme. Se ei riitä. Mennään. Oota. Mä tuun kanssa. Jäätiin kellarista sun matkalla. Kiitos. Oisin mä sen itekin saanut. Niin, on samat kouluja ollut täälläkin. Ja enpä tiennytkään. Pitäisi tulla käymään kylässä. Käydään tutustua vaikka niin paikallisiin bubeihin. Mulla tulee ikäisä. Niin mullakin sua. Mihin te ootte menossa? Etti Iljaa. Mä lähden kohta sinne Lontooseen. Olisi kiva, jos te tuutte koko perheellä sinne. Joo, sori, meidän täytyy nyt mennä. Sä sentään tiedät, mistä mut löytää. Joo, tehdään silleen, ei se kato. Oho. Mitäs te kaksi puuhatte? Mä etin Mariannaa. Se on hävinnyt jonnekin. Ajaa. Oot sä sitä nähnyt? No, en eilisen jälkeen. Se vasta puhelimeen. Se on varmasti ihan kunnossa. Töissä tai jossain. No niin varmaan. Mä käyn kattoo sieltä kahvilasta. Moro. Mennään joo. Nähdään. Hei, Elias. Olisiko sulla hetki aikaa? Mulla olisi yksi juttu. Joo. Aha, seuraavaksi sulla varmaan on salaisuuksia tuon Oliverin kanssa. Menkää sä nyt siihen. No, mitäs sulla on mielessä? Oi. No, mitä salaisuuksia sillä Monikalla oikein oli? Se vaan toivotti onnea Lontooseen ja antoi pari opiskeluvinkkiä. Se on ihan kiva, että te kaksi tuutte hyvin toimeen. Se on parasta, mitä sulla on sattunut pitkään aikaa. No voi olla. Mutta kaikista parasta tässä on jätkä te. Pidä itses miehinä sillä maailmalla. Niin on suunnitelma. Tyhmää kun sä meet. Niin, mutta sun veli on kato jo aikuinen. Se haluaa oman kodin ja sit se haluaa oman elämän. Mä en ainakaan ikinä tuu muuttamaan kotoa. Tosi kiva. Mutta niin kuin mä sanoin, te voitte tulla kylään koska vaan.
Ja mä tuun totta kai tänne. Ja tuon tuliaisia. Sun tuliaiset on ihan huonoja. Jaha. No ehkä se Rubikin kuutio ei ollut sun juttu. Niin, koska mä saanut sitä ikinä valmiiksi, eikä iskenä saanut, vaikka se lupasi auttaa. Niin, no mulla on kato aikaa keskittyä siihen. Niin varmaan joo. No ensi kerralla mä tuon sulle jotain kunnon tuliaisia. Vaikka jotain karkkia, eikä mitään belgialaista suklaata. Joo. Ja mitäs faija? Varmaan olutta. Joo. No, pitäisikö se mennä pakkaan? Mä voin laittaa sali aikaisemmin kiinni tänään. Ei heittää sut kentälle. Ei sun tarvii. Mun pitää hoitaa vielä yksi tärkeä asia. Anna tulla. Nyt me aletaan etsiä. Mitä? En mä tiedä. Tai merkkejä Iljasta. Kuulit sä? Lopeta! Lopeta! Tosta ei oo mitään hyötyä. Ilja on elossa. Se ei oo tuolla! Tajuut sä? Joku on kaapannut sen. Kuka hullu kaappaa toisten lapsia? Ilja ei oo kuollut. Mä en suostu menettää mun lasta! Kukaan ei riko mut perhettä. Sanni, anna olla! Enkä anna! Mä en petä Iljaa. Nouse ylös. Lopeta. Nouse! Lopeta! En mä pysty. Sori. Eeva sanoi, että sä oot täällä. Joo, oon. Huomasin. Sä oot näköjään lähdössä. Tulin sanoa hyvästit. No, eipä kai sit muuta kuin, että koita pärjätä. Mä yritän. Sano Kallelle terveisiä. Pärjääkää te myös. No, moi sitten. Pitää mennä. Joko ajattelit laittaa pillit pussiin vai? Joo, tässä on illalla ollut oikein asiakkaita. Vähän kans mieli maassa, kun Elias on lähdössä opiskelemaan. Miettä himaa hipsit. Miten niin? Ei, kun ajattelin vaan, että miten se olisi parit pisset. Vaikka mun nyt tietysti ensin varmaan pitäisi löytää se Marianna. Sitä ei ole sit vielä näkynyt. No ei. Alkaa pikkuhiljaa huolestuttaa. Viimeis kun se katosi, niin se oli tekemässä sitä aborttia. Mitkä sä luulet, että se olisi taas samalla asialla? No en tiedä. Ihmetyttää vaan, kun siihen ei saa vieläkään yhteyttä. Ehkä sulla on vaan akku loppunut tai jotain. Otetaan vaan ne pissit. Mä laitan ensin paikan kiinni. No, ehkä mun olisi paremmin mennä kuitenkin kotiin, jos se Marianna olisi vaikka palannut. No, mutta ilmoittele mullekin, sitten kun se ilmaantuu.
Niin ettei suusta tarvitse olla sitten huolissaan. Niin. No. Moro. Mitä sä siinä teet? Juoksit sä rappusta alas? Älä mene. Hei, odota. Herranen aika, mitä sä tuolla kytteet? Sua. Piileskelit täällä koko ajan. Sergei on etsinyt sua huolesta soikeena. No mä en halua puhua sille. No eiköhän mekin olla meidän asiat puhuttu. Mä mietin sitä meidän keskustelua. No hyvä, mutta nyt sä menet Sergein luo. Ja esität oikein kivaa tyttöystävää. No jos et sä kuuntele mua, niin mä teen abortin. Jumalauta, pidät pienempää ääntä. Mä en välitä enää. Parempi alkaa välittää. No mä en voi mennä kotiin ja esittää jotain perhettä Sergein kanssa. En voi esittää, että mä rakastan sitä. Mulla on ihan sama. Mutta nyt sä menet kotiin. Miten sä voit olla noin välinpitämätön? Mun on pakko erota Sergeistä. Mä en voi elää senkaan valheessa. No jätä se sitten. Mulla on ihan sama, mitä sä teet, kunhan kukaan ei saa tietää, että mä oon sun lapsen isä. Yllätys.